tällä tavalla meidän ensimmäinen paneeli. Paneeli käsittelee hienosti sitä, että miten yrityksissä käytetään sosiaalista mediaa ja mitä yritys saa oikein siellä tekemistä Suomessa. Tutkottu tällä tavalla, että tervetulleeksi ensimmäisenä Juha Rehakka. Kysymyksillä. Juho Jokinen, olet Pinglen toimitusjohtaja. Pingle on Suomen suurin sosiaalisen median toimisto. Teette strategiaa ja sisältöä, applikaatioita ja mainontaa yrityksille ja brändeille. Tämä on suoraan nettisivuilta. Suutari lapset ja kengät. Niin. Lisäksi koulutatte yhteisömanagereita allekirjoittajalle esimerkiksi on meidän laadukkaassa. Totesi meidän koulussa ollutin myös Kaisa kurssikaverina sieltä. Ketkä kaikki Juho on somessa? Kaikki. Tänä päivänä niin sosiaalinen media on niin valtava paikka, että ei voida enää ajatella, niin kuin tuli edelliskin puheenvuorossa esille, että ei voida enää ajatella, että se olisi teineille tai se olisi jollekin tietylle kohderyhmälle, vaan kyllä se rupeaa olemaan niin valtamedia. Puhutaan siitä, että puhutaan niin prosenteista kuin 84 tai että 90, eikä se siitä enää niin kuin hirveästi nouse. Tänä päivänä kyllä sosiaalisesta mediasta löytyy kaikki tavallaan ihmiset. Ja kovin moni yritys se tällä hetkellä vielä niitä riittää, jotka ei, joille interwebbi ei ole tärkeä. Mutta niin kuin edessä puheenvuorossa todettiin, niin heille on edessä varmaan vaikeuksia, jos ei sinne lähde. Jes. Kaisa Kirves, toimit Ylellä yhteisömarkkinoilla. Kuinka kauan Ylellä on sometettu ja miksi Ylellä sometetaan? No nyt sä saat pitkän tai lyhyen vastauksen. Koska näitä syitä on tietenkin tosi paljon olemassa. Ihan tätä varten selvitin sitä, että miten pitkään siellä on oltu. Ja me on oltu tosi pitkään. Eli voi varmaan tässä kohtaa sanoa, että Yle on tietynlainen edelläkävijä. Me ollaan yhtiönä aika edelläkävijöitä ja sitten meillä on tietenkin ihan yksilöitä, jotka on niin kuin sillä lailla alan edelläkävijöitä. Meillä on oma YouTube-kanava ollut vuodesta 2010. Facebook-tili avattu 2009. Ja Twitterissä ollaan niin tänä päivänä hyvinkin aktiivisesti ja on oltu pitkään. Ja tämä on tietenkin se kysymys sitten, mitä varsinkin, ei nyt ehkä enää niin paljon, mutta että varsinkin aikaisemmin on paljon esitetty, että miksi me käytetään tätä verorahaa tähän, eikä sisällöntuotantoon. Ja me taas ajatellaan sitä niin päin, että meillä on niin paljon Ylellä sisältöä ja meillä on semmoinen ehkä pieni ongelma, eli jos lähdetään siitä, että mikä on meidän tarve olla siellä. Meidän tarve on niin kuin kertoa kaikille, että meillä on sisältöä just teille, koska meillä on käytännössä kaikille sisältöä. Sitten toinen tietysti niin kuin semmoinen asia on se, että somekanavat on hirveän hyviä palvelukanavia meille. Ja me pystytään siellä niin kuin oikeasti olemaan läsnä ihmisten arjessa ja auttamaan niissä asioissa, mitä heillä sitten ehkä meidän sisältöjen parissa on, että jos he haluaa keskustella tai kommentoida tai kysyä tai löytää jotain asioita, niin niissä kanavissa me pystytään hyvin siihen auttamaan. Ja sitten tietenkin tulevaisuudessa, jos meidän niinku ihan lakisääteinen velvoite on se, että me halutaan niinku edistää kansanvaltaa ja tarjota ihmisille mahdollisuuksia osallistua ja vuorovaikuttaa, niin nämä on varmasti niitä kanavia, joiden kautta se onnistuu. Et sosiaalinen TV esimerkiksi on tulossa vahvasti. Meidän kollegat toisella puolella Maikkarilla on esimerkiksi siinä niin tosi hyviä. Ja kyllä mä uskon, että Ylelläkin tätä tehdään paljon. Et nyt jos en tiedä, kuinka moni täällä esimerkiksi Dog Venturesia seuraa, mutta että siinä esimerkiksi sosiaalisen median kanavat on tosi vahvasti läsnä. Siellä ihan niin sen sisällön ytimessä. Aika tyhjä vastaus. Joo. Ja Juho Rehakka, vaikka itse asiassa pyysinkin tänne, sun tulossa stressasi eniten, koska kirjoitat The Nordic Fit-blogia miesten tyylistä. Joo. Milloin sä aloitit tämän blogin ja miksi? Elikkä olin silloin vielä opiskelin ja sitten tyyli ja yleensäkin vaatteet ja tällainen niin kuin laatu ja käsityö on aina kiinnostanut. Niin, ja siihen on aina paljon aikaa ja paljon käyttänyt aikaa netissä, niin sitten päätin ruveta pitämään tällaista sivua ja sitten siinä oli niin kuin tapa-ajatuksena selvästi tällainen, että yrittää perheestä kun tuu, niin kiinnosti yrittäjyys ja sitten siinä olisi niin kuin valmis markkinointikanava. Eli
pitäisin tällaista sivustoa ja saan siinä samalla niin jo ehkä jo tietynlaista brändiä, mutta myös niin kuin valmiit niin seuraajia, ja sitten jos perustan yrityksen alalle, niin se olisi sitten niin kuin valmiina siinä. Niin. Mutta sitten ehkä toimin nykyään niin liikejohdon konsulttina ja sitten muutenkin ura on ehkä lähtenyt sitten vähän eri suuntaan, niin se on sitten jäänyt enemmän tällaiseksi niin kuin harrastukseksi, mutta sieltä kuitenkin niin tulee sitten kaikkia niin kuin kivoja juttuja, esimerkiksi tämmöinen jo sitten muutenkin kaikkia esiintymispyyntöjä, koulutuspyyntöjä, vaikka kirjoihin tulee juttuja. Se toimii ehkä tällä hetkellä sitten enemmän semmoisena, niin kuin, en tiedä onko vähän klisee nykyään, mutta tämmöisenä niin kuin henkilöbrändin luomisenakin ja niin kuin ihan osana CV:tä, että niin kuin, on niin kuin mukana ja niin kuin, tavallaan aktiivinen tässä. Joo, ja ilmeisesti Hesarin ainakin kirjoitettu juttu aikanaan. Joo, Hesarin ja on Ylelläkin ollut muutamaan otteeseen ja kaikenlaista. Noin. Mikä oli teidän ensimmäinen kosketus sosiaalisen mediaan? Mistä lähdetään, jos taas olla samassa järjestyksessä, niin kuin suomalaiset rakastaa järjestystä. Niin. Mä olin pikkupoikana lukiolaisena. Ensimmäinen kosketus internetti itse asiassa tuli aikaisemmin, ja silloinhan internet oli alkujaan hyvin sosiaalinen. Siis me otettiin yhteyksiä purkkeihin, jossa sitten oli joukko ihmisiä, ja ne ihmiset tavallaan heidän nikit tunsi. Mutta sitten Irkki oli ensimmäinen tämmöinen, missä harrastettiin niin kuin tavallaan nykyistä sosiaalista mediaa, olisikaan 9, 7, 8, 6, ehkä siellä jossain. Ja siellä sitten oli aktiivisia suomalaisiakin, ja meillä oli meettejä, eli miittejä, siellä on täällä. Ja se oli ensimmäinen kosketus. Sitten oli oikeastaan seuraava niin isompi, jolla mä tein sijoittajaviestinnän nettityökalluja Varttallinisessa yhtiössä. Niin siinä aikana mä asuin Saksassa ja pääsin blokkaamaan. Ja silloin 2005 blogin pitäminen oli semmoinen, mikä ehkä herätti eniten. Ja useinhan kuulee tätä, että sosiaalisen mediasta lähtee ne innostuu, jotka asuu ulkomailla, koska silloin se kavereiden kanssa yhteydenpito on sähköistä. Ja sitten se oikeastaan sitten niin kuin lähti. Ne oli ne ensimmäiset. Yes. Ja onko väärässä, onko tämä ainoastaan mun henkilökohtainen huomio, että me ollaan siirrytty sosiaalisen median tiimoilta suljetuista yhteisöistä, kuten Irkki ja Irk Galleria, ne MSN Messenger, ja sieltä on siirrytty avoimeen Facebookiin, Instagram ja edespäin. Nyt kuten Teurosomalissa huomioon, niin nuorison trendi on taas mennä takaisin sinne suljetumpaan. Kiitos, niin edespäin. Oletko kuitenkin samaa mieltä? Nykytrendi on se, että mennään takaisin suljettuun, ja siitä olen samaa mieltä, mutta tavallaan Irkkikään ei ollut niin kuin pääsääntöisesti suljettu. Kyllähän suurin osa niistä kanavista oli avoimia kaikille, että sen kun liityit vaan ja osasit toisia juttuja. Mutta sanotaan, että näin, että silloin se oli niin kuin pienen piirin juttu. Ja tämähän on nyt tapahtunut, kun se on valtamediaa, niin se koetaan avoimeksi, kun siellä on niin kuin kaikki mukana. Kun entisaikaan niin irkkaita oli erikseen, kun niin luokan nörtyt, joilla kiusattiin. Minua kyllä. Anteeksi. Kiitos. Ensimmäinen kosketus someen. Mä oon kirjautunut Facebookiin vuonna 2007. En ole koskaan blogannut, ja silloin kun mä oon esimerkiksi opiskellut journalismia 95-2000, niin tää ei ollut kyllä hirveän niin relevantti kysymys. Yes. Mitäs Juho? No, mulla itse asiassa kans Irkki on ollut joskus kouluaikana se ensimmäinen, ja sitten Facebookia, joka on sitten toki toimintin, mutta oikeastaan kaikkialla paitsi Twitterissä. Että sieltä se on niin kuin samoista lähtenyt ja ehdottomasti on samaa mieltä tuosta, että niin jos miettii omaa käyttäytymistä, että ehkä tämän niin kuin sivuston puolesta niin on niin kuin yhteydessä niin kuin suuriin massoihin niin ihan tällaisessa niin kuin julkisessa sosiaalisessa mediassa. Mutta ihan selvästi niin kuin oma käyttäytyminen niin kuin somessa on mennyt siihen, että niin kuin on mennyt tämmöisiin suljettuihin niin kuin kaveripiiriin, että jossain ihan vaikka WhatsAppissa tai muissa vastaavissa tai Facebookissakin. Että ei ole niin kuin tavallaan ihan niin semmoista. Julkista, että se oli ehkä sitten 2007-2008 aikana. Ehdottomasti on mennyt siihen. Paitsi täytyy sanoa, että mä kyllä olen rakastunut tuohon Twitteriin. Musta se on jotenkin tosi ihanaa, että siitä avoimuudesta mä kyllä tykkään. Musta se on kiva. Kyllä, varmaan suurin osa osallistujista suunnilleen samaa mieltä ainakin. Näyttää aika hyvältä somenaariviitatavaa sieltä tutkia Twitterissä hashtag somenaaria. Miten teillä on, teettekö te sosiaalisten median osana kokonaistoimintaa vai onko Suomen täysin oma strategiansa? Juhan on ehkä vähän puolueen sanomaan, koska on sellainen toimisto, mikä pakko tehdä täällä, mutta mitä olet mieltä aiheesta? Joo, siis paras tapa mun mielestä lähestyä Suomea on se, että yritys pitäisi yllä tavallaan toimitusta.
on se sitten content board tai sisältötiimi tai miksikä sitä kutsutaan. Ja se, tämän toimituksen kautta lähtee vuosikertomukset, asiakaslehdet, somejutut ja kaikki muut. Silloin se on niin osa, myös siis pörssitiedotteet, lehdistötiedotteet. Silloin se on niin osa yrityksen kokonaisuutta. Sitten pitää muistaa tämä, että meidän yrityksillä on se niin organisaatiojako, mikä on, ja siellä on erilaisia johtajia, ja ei tämmöinen niin synny sillä yhdessä yössä. Ja sen takia usein, kun tartutaan uuteen asiaan, niin alussa se saattaa vaatia niin oman strategiansa. En halua sanoa, että on väärin lähteä tekemään niin sosiaaliselle medialle sitä pohdintatyötä, kutsuu sitä sitten strategiaksi tai muuksi, mutta pohdintatyötä, mitä me halutaan siellä tehdä ja saada aikaan. Mutta kyllä pitkä aikaväli on se, että mä uskon, että yritysten viestintä, markkinointi ja sen tai myös asiakaspalvelu tai asiakaspalvelukin, niin tavallaan liittyy yhteen ja tulee tämmöinen toimituksellinen ajattelu siihen. Ja silloin se on musta parasta, tehokkain tapa tehdä myös sosiaalisen median sisältöjä, mutta muita sisältöjä myös. Ja tänne on niin kuin mun mielestä nämä edelläkävijät on niin kuin matkalla, että kun Samsungia kuuntelin, niin se tapa tehdä se direct customer experience ja se niin kuin laittaa se sinne online-webiin, niin se vaatii sitä, että viesti pitää olla hyvin yhtenäinen ja se onnistuu sillä, että se lähtee samasta niin kuin tiimistä ja porukasta. Kommentti vielä toisessa tilaisuuden ensimmäisessä puheenvuorossa, että tämä avoimuus on hyvä niin kuin asia, mikä siinosti ylös. Se on niin kuin kulttuuriasia, eikä pelkästään ole kanavassa. Kaisa, miten Ylellä suunnitellaan somekokonaistoimintaa? Tuleeko ennen ensimmäisenä some vai tuleeko vasta sitten uudet mukaan? Niin, meillä ei ole siis semmoista yhtiöyhtenäistä somestrategiaa olemassa. Meillä on aika laaja ja kattava ja aika vastikään päivitetty ohjeistus. Mutta toki me ollaan niin iso ja niin paljon erilaisia asioita tekevä talo tai erilaisia sisältöjä tekevä talo, että semmoinen yksi yhtenäinen ohjeistus olisi aika ylätason ohjeistus, että se ei välttämättä ihan kaikille toimisi. Me ollaan menossa koko ajan enemmän siihen, että kun mitä tahansa sisältöä suunnitellaan, niin tämä otetaan tämä some siihen mukaan. Että se ajatellaan niin kuin alusta alkaen niin kuin osana. Ja sitten jos yhtiötasolla puhutaan, niin Yleisradion tileillä esimerkiksi Facebookissa tai Twitterissä, niin siellä kyllä meillä on aika iso päivystys, että siellä on viestintä, markkinointi, tekniikka, sisällöntuottajia. Meillä on salaisessa sisäisessä Facebook-ryhmässä semmoinen 200 ihmistä, jotka käytännössä päivystää, niin kuin, ei nyt yötä päivää, mutta melkein. Mutta pystytään siis vastaamaan esimerkiksi tämmöisiin niin kuin, teknisiin kysymyksiin hirveän paljon nopeammin kuin aikaisemmin sen kautta, että ollaan ikään kuin siellä sosiaalisessa mediassa itse. Ja toisaalta niin kuin ihmisten kysymyksiin voidaan vastata ihan suoraan. Joo, se on hyvin mielenkiintoinen esimerkiksi tuossa NHL-putiskisojen aikaa. Oli aika laaja joka sitä pelistä omat. Onko mitä suunnilleen heittää lukua, kuinka paljon siihen tuli viestejä ja kuinka paljon siellä oli henkilöitä pelkästään tekemässä somea? No, meillä on ihan hirvittävän vähän ihmisiä tekemässä pelkästään somea. Eli meillä ei yhteisömanagereitakaan esimerkiksi ole yhtiössä kovin montaa. Ja meidänkään tehtävä ei ole pelkästään tehdä somea, että se on vähintään sit se niinku verkko. Ja nämä tämmöiset isot urheilutapahtumat, euroviisut, tämän tyyppiset asiat on esimerkiksi niinku semmoisia sisältöjä, joista viitataan ihan hirveästi. Mutta siis todella paljon. Mutta että meillä esimerkiksi tuossa MM-futiksessa se meni niin päin, että ne, jotka tekee sitä sisältöä muutenkin, on niitä asiantuntijoita, niin ne hoitaa myös sitä somea. Et vähän saman tapaan, kun sä esittelet sitä jääkaappia siinä videolla, sä tunnet sen tuotteen tosi hyvin, niin vähän samalla tavalla voi ajatella, että siellä ne ihmiset, jotka niinku on oikeasti sisällä siinä futiksessa tai euroviisuissa, niin ne on sitten niitä, jotka tuottaa myös niihin somekanaviin sitä sisältöä, samalla kun he tuottaa sitä muihinkin välineisiin. Voisi tähän kommentoida, että tuo on just hyvä niin kuin esitys, että Ylellä tämä toimii. Oman alan asiantuntija siihen työn osaan tulee se some. Ja se on meillä kaikilla niin kuin yrityksissäkin esillä. Että jokaisen yrityksen tasolla niin sinne osaksi se työnkuvaa tulee se, että pystyy julkaisemaan puhumaan siitä avoimesti. Ja tähän asettaa sen, että markkinointi- ja viestintäorganisaatiot niin, joutuu muuttumaan. Yhtäkkiä viestinnän organisaation tehtävä voi olla parata näitä niin kuin vaikka insinöörejä tai myyjiä tai ketä siellä organisaatiossa on, siihen, että he osaavat julkisesti keskustella. Jos me ajatellaan, mikä tämä muutos on, niin tavallaan viestinnän vanha tehtävä on kontrolloida sitä, mitä viestejä lähtee ulos. Ja ollaan niin kuin oltu vankilajohtajia.
niin sitten yhtäkkiä meidän pitääkin niin kuin johtaa sitä valmentaa joukkoa niin kuin puhumaan. Ja tavallaan niin kuin vankilanjohtajista pitää tulla niin kuin kapteeneja jalkapallojoukkueessa tai valmentajia. Ja tämä on tosi iso haaste, että miten me tuetaan niitä ihmisiä tekemään sitä viestintää ja puhumaan asioista siellä organisaation joka tasolla. Ja sehän on niinku tavallaan, että jos ajattelee, että esimerkiksi Ylellä, niin voisi ajatella, että tai me ollaan siis viestinnän ammattilaisia ja niinku journalismin ammattilaisia, sisällön tekemisen ammattilaisia. Ja se on ihan totta, että sitten se kuitenkin, kun se menee vähän tuollaiseen eri välineeseen, niin se ei olekaan ihan niin yksinkertaista, että mennään sitten semmoisesta broadcast-ajattelusta ja viestin välittämisen ajattelusta, niin semmoisen niinku ihan aitoon, siis keskustelu- ja vuorovaikutukseen. Kyllä. Se Juhan ajatuksesta myös mieleen, että on Suomessa tällainen ehkä liikaa varovaisuus pelätä niitä virheitä ja se, että päivitetään jotain väärää sinne. Että just siellä vankivartijapuolella se ajatus ei ole ihan siellä Jokan edessä kapteenina rohkeana tsemppaamassa. On. Joo, Suomessa on sellaista varovaisuutta. Eikä se ole suomalainen, niin kuin, tai tavallaan, en mä usko, että sitä on huomattavasti vähempää muuallakaan. Mutta kyllä me käydään semmoista murrosta läpi, että ei esimerkiksi niin kuin, ei voida ajatella enää, että johtajat eivät niin kuin johtaisi joukkoaan tai johtaisi mielipiteitä myös verkossa. Et jos ajattelee, että ison yrityksen toimitusjohtajan pitää pystyä puhumaan niin 100 ihmiselle ihan helposti, niin hänen pitää kyllä pystyä myös twiittaamaan. Se on tämmöinen niin kuin uusi taito, mikä vaan tulee osaksi toimenkuvaa. Ja jotka ei siihen tartu, niin eivät sitten enää johda. Näin niin kuin tulee käymään 10 vuotta, 5 vuotta, 25. Tässä me ollaan kyllä, ja sehän on syntynyt sitten viestinnä niin kuin tavallaan kontrollista, että me ollaan kauhean varovaisia siitä, että puhutaan meidän tunnista. Ja jossain tapauksessa näin pitää toki niin kuin edelleenkin olla, mutta se osaamista pitää kasvattaa siinä, että että ihmiset tietää, mitä he voivat puhua. Ja sitten kannustusta pitää tehdä siihen, että ihmiset uskaltaa puhua sen, mitä saa puhua. Mutta kyllä siis liikavarovaisuus tässä on monella yrityksellä se suurin este, että minkä takia näkyvyys näissä uusissa kanavissa on niin pieni. Juha Rehakka, sä toimit arkkitehtuurista liikkeellä konsulttina. Otetaanko sosiaalista mediaa? Otetaanko työstä vielä huomioista? Kannatetaanko teillä johtajia twiittaamaan? No, ehkä meillä ei ihan johtaja kannata siihen, mutta sitten toisaalta mulla esimerkiksi ihan työkuvan puolesta, että toimin aika paljon, niin alkaan tekemään kaikkia kohdattuominen syttyjä, ja sitten saattaa tehdä jotain korjuskonnektia ja tällaisia. Niissä se on ihan tavallaan, alkaa nyt tulla sellaiseksi uudeksi jutukseen ehkä, että otetaan siinä huomioon se, niin kuin, tai tehdään niin kuin pelisäännöt sille yritykselle siihen, että kyllä se on niin kuin siellä tulossa, mutta niin kuin, tälläkään hetkellä ei välttämättä niin, ole vielä hirveästi huomioitu. Mutta itse ehkä ihan niin kuin omalla työpaikalla ja työnantajan niin kuin etujenka mukaista ei välttämättä olisi ihan olla niin siittailemassa. Että se on sitten vähän, kun tullaan enemmän tämmöisiä enemmän niin myyntiorganisaatioita, mitä kuluttajille, niin sitten. Jatkokysymys, siirrytään seuraavaan aiheeseen. Markkinointi, oletko Juho Rehakka koskaan markkinoinut sun omaa blogias rahalla? En ole rahalla markkinoinut. Yes. Se on ollut mulle siinä ihan niin tietoinen päätös, että en lähde niin kuin pistämään siihen rahaa ihan sen takia, koska en myöskään niin kuin ota sitä rahaa vaan. Pidän sen toistaiseksi on päättänyt pitää se niin mainoksesta puhtaana. Se on niin kuin enemmän tosiaan siihen semmoiseen niin kuin, vähän niin kuin brändin luomiseen ja yleensäkin vaan semmoiseksi niin kuin, ehkä osaksi CV:tä, että siinä niin kuin, ei tule sitä kaupallista puolta, vaan että se on niin kuin mahdollisimman niin kuin ammattimainen ja hyvännäköinen ja silleen niin kuin kaikin puolella. En ole käyttänyt rahaa. Sitten siirrytään Kaisaan. Miten Ylellä teillä on muutama yhteisömanageri, mutta onko teillä esimerkiksi markkinointibudjetissa otettu osio erikseen hommia? Teillä tuhollaan tästä hienot pointit seuraavassa varmasti aiheesta, mutta onko teillä se erotettu selkeästi? Onko teillä selkeä toimintasäännössä niin markkinoinnin puolesta Ylellä? No, meillä niin Ylellä ei tietenkään meillä ole hirveän isossa markkinointibudjetti noin ylipäänsäkään, koska me käytetään ne verorahat mieluummin siihen sisällön tekemiseen. Ja tavallaan tämä tämmöinen somenäkyvyys, niin se on semmoista vähän niin kuin nuoralla tanssia, että toisaalta me halutaan, että ihmiset, ne oikeat, ne kelle se sisältö tehdään, että ne ihmiset löytää sen. Ja se ei välttämättä aina onnistu
ilman sitä rahaa, joka laitetaan myös sinne sosiaalisen median kanavaan. Mutta jos joku asia näkyy liikaa, niin se myös hirveän helposti ärsyttää. Ja tästä, niin kuin, tätä mietitään tosi paljon meillä. Mutta mitään, niin kuin, siis tämä markkinointi yleensä jonkun asian ympärillä niin suunnitellaan kokonaisuutena. Ja sitten siellä voi olla joku pieni osa, joka laitetaan siihen sosiaaliseen mediaan. Se ei yleensä ole mikään ihan valtava summa. Siis ei todellakaan. No niin. Mutta kovin monista euroista. Joo. Tämä on sitten Juho, joka on koska sosiaalisessa mediassa saa aika toimivia kokonaisuuksia aika pienellä kerralla. Juho, maksimissaan 2 minuuttia. Toivon, ettei käy teidän 2 minuuttia, mutta kiitos, tosi hyvä syöttölapa. Siitä, että näinhän yleensä yrityksissä on. Me käytetään sosiaalisen median niin pieni murto-osa siitä, kun meillä on digibudjetti, mikä on vieläkin 10 pintaa. Ja sitten siitä somebudjetti on se niin kuin 1 tai 2 pinnaa. Ja tämä on, niin kuin tässä Samsungin esimerkiksi hyvin käy ilmi, että kun kuitenkin ihmisten ajankäytöstä, siis kuluttajien tai niiden B2B-ostajien ajankäytöstä, niin ylivoimaisesti suuri osa menee digitaaliseen mediaan. Ja sitten jollain harhakuvalla mainostaja ajattelee, että kun mä menen perinteiseen mediaan, laitan sille 1 000 000, mä saan sieltä ne kiinni. Ja tämä on todella niin kuin ihmeellinen asia. Ja niin kuin Ylen televisio-ohjelmia mainostetaan Ratikan siellä kyljissä, mikä on hyvä mainospaikka, en sano, että niistä pitää luoda. Aika vähän. Joskus nähnyt. Niin tämä on semmoinen asia, missä todellakin näillä edelläkävijä yrityksillä on todella paljon voitettavaa. Niin kuin Samsungilla on hyvin selkeä asia, että kun mä nyt menen tuonne digiin, niin mä oon vielä sen verran forefrontissa, mä saan vielä halvalla sieltä kamaa, halvalla näkyvyyttä, halvalla tuloksia. Tuolla on ihan no-braineri, että laitetaan 90 pinnaa näihin digitaalisiin user experience-kanaviin. Mutta tämä murros on ollut todella hidas ja varsinkin Suomessa. Tässä jokin Eurooppa tulee Jenkkien perässä, mutta meillä on, niin kuin, jos katsoo Nike ja näitä hyviä järkeviä median käyttäjiä, niin ne prosentit on siellä 90. Katsoo pikkasen alaspäin kuluttajatuotteita, katsoo vaikka kilettejä, niin no, mä en tiedä, siis ei ole meidän asiakas, mutta heittäisin, että siellä käytetään 60% ehkä mediabudjetissa digitaalisen sosiaalisen median. Mutta sitten kun katsoo kotimaisia Valiota ja Fatseria ja näitä, niin me ollaan siellä niin alle 10%. Ja voi olla toki, että koko muu maailma on tehnyt analyysinsa täysin väärin. Tällainen mahdollisuus on, että ainoastaan me ollaan täällä oikeassa. Mutta olisi se aika ihmeellinen tilanne, että näin käy. Siellä on ihan valtava potentiaali ja niin semmoinen käyttämätön mediamassa, jolla saa kiinni todellakin 1 000 000 ihmisiä joka päivä ja 1 000 000 suomalaisia joka päivä. Ja se on hyvin tehokasta, hyvin kannattavaa markkinointia. Eli silloin kun se viesti haluaa läpi, niin toi on kyllä paskana. 2 minuuttia meni. Haluaisin toki heittää semmoisen, että... Ehkä Samsung kuitenkin on sen verran iso yritys, mutta jotenkin niin pienten yritysten kohdalla näkisin, että vielä ihan tämmöinen niin product placement, ja kun löydetään ne oikeat vaikka blokkaajat ja tällaisen, niin ne voi olla ihan tämmöinen niin make or break niin tilanteita, että siinä niin kuin, jos löydetään semmoinen tavallaan niin henkilö tai joku yhteisö tai joku tällainen, niin jolla on tosiaan hyvä niin connecti sinne target audienceiin, niin sillä niin oikeasti voi tehdä niin kuin, voi niin kuin, ihan niin kuin räjäyttää sen myynnin ja sillä tavalla, että jos löytää sen oikein niin kanavan tai sen just oikein vaikka joku ihan blogi tai vaikka joku YouTube-kanava, niin sillä voi niin kuin tehdä oikeasti ihmeitä, että esimerkkinä vaikka jotain tämmöisiä Kickstarter-pelejä, niin jos ne on saanut niin sen oman pelinsä ihan johonkin 10 minuutin videon johonkin tämmöiselle niin kuin suositulle YouTube-striimaajalle, niin he on sen jälkeen myynyt niin kuin 1 000 000 sitä peliä. Ihan vaan sen takia, että yksi tämmöinen niin, suosittu pelaaja on pelannut 10 minuuttia pistänyt YouTube-videoon. Ja tämä jos vielä saa heittää, niin tämä on, toi on niin hyvä esimerkki just siitä, että se mainonnan tapa pitää olla erilainen. Eli että sä pääset sinne suositun striimaajan videoon, tai sä pääset jonnekin niin kuin isoihin Google Plus-striimeihin, tai sä pääset sinne YouTubeen ja muualle, niin sun pitää tehdä aivan erilaista sisältöä kuin aikaisemmin. Eli se on ihan fakta, että jos aikoo tehdä 1 tai 3 mainoskuvaa niin kuin printtilehtiin, jos tehdään,
ja sitten niitä laittaa someen, niin ei kannata varmaan se Facebook-mainonnan budjetti olla kuin se 1%. Mutta silloin, jos sä teet sen markkinointikampanjan niin, että lähtökohtaisesti mä haluan saada kiinni nämä miljoonat, jotka on somessa, niin silloin sun sisällön tuotanto on myös sitä, että mä teen niin kuin nämä 100 sisältöä tai nämä 100 niin kuin lähtöä, millä mä siellä lähden vaikuttamaan. Ja ne on, ja tavallaan se koko sisällöntuotanto tai vaikutuskeino pitää myöskin niin kuin uusia. Se ei ole kysymys pelkästään mediabudjetin uusimisesta, vaan se on nimenomaan mainonnan tai markkinointimateriaalin tuotannon niin kuin muuttamisesta. Ja paljon siitä on tekoja, just niin kuin näitä, että päästään vaikka jonkun yhteistyöhön tai yhteistyöhön jonkun YouTube-ajanasta tai muuta vastaavaa. Siirrytään seuraavaksi aiheeseen analytiikka. Otetaan Kaisasta, koska Yle kiinnostaa mainita, miten paljon Ylähän tietysti parjataan helposti, että se riittää, että toimittajat kirjoittaa juttuja. Näin, mutta kuinka paljon siellä sosiaalisessa mediassa riittää huomioon analytiikka? Me kyllä analysoidaan ihan kaikkea tekemistä aika paljon ja ei sekään ihan riitä, että toimittajat kirjoittaa juttuja. Kyllä mekin aika itse asiassa tarkkaan niitä klikkauksia lasketaan ja sitten mietitään sitä, että kuinka tärkeä se semmoinen määrällinen tavoite on. Kaikkea tekemistä siis meillä niin ohjaa tavallaan kuitenkin se, että pitää, kun meillä on niin paljon sitä sisältöä, niin pitää olla mietitty se, että kenelle se sisältö on. Ja sen jälkeen aletaan miettiä sitä, että minkälaiset tavoitteet laitetaan, että mikä niin realistisesti löytää, kuinka monen on mahdollista tämä löytää, mitä me niin tavoitellaan täällä kaikella. Ja tietenkin se on niin, että jos sitä ei mitata, niin sehän menee niin kuin ihan hukkaan, eihän kukaan siitä opi mitään, eikä pystytä niin kuin millään tavalla sanomaan, että onko se asia ollut niin kuin onnistunut vai ei. Kyllä me niin kuin tehdään koko ajan enemmän niin, että me määritellään ne tavoitteet ja sitten me katsotaan, että onko niihin päästy. Et nyt meillä alkaa esimerkiksi tässä semmoinen iso vanhusten yksinäisyyden vähentämiseen liittyvä tämmöinen yhteiskunnallinen kampanja. Ja kyllä siellä on ihan siis Instagram-kuvia myöten, niin lukumäärää myöten niin on määritelty tavoitteet myös niin kuin sosiaalisessa mediassa. Ei enää pelkästään niin, että katsotaan katsojalukuja tai kuuntelijalukuja tai klikkauksia, vaan et on näihin muihinkin kanaviin ne tavoitteet määritelty. Ja nythän meillä siis myöskin aletaan kehitellä yhteistyössä muiden niin tämän alan toimijoiden kanssa tämmöistä mittaristoa, että miten tämmöistä periaatteessa voisikaan puhua niin kuin vaikuttavuudesta, että miten tämmöistä niin kuin keskustelua tai tämän tyyppistä asiaa voisi niin kuin yhdessä jollakin yhteismitallisella mittarilla mitata. Että kyllä tämä on meille tärkeä asia. Yes, Ville Juhan, seuraavaksi. Joo, analytiikka on hirveän tärkeää ja myös siis se on asia, mikä tämän digitaalisen markkinoinnin mainonnan tai siellä niin näkymisen kannalta niin on nyt äärettömän paljon rikkaampaa. Eli tätä dataa on todella paljon ja kaikki on mitattavaa. Ja mekin, niin kuin varmasti Ylelläkin, niin kun se yksi twiitti tai se yksi Facebook-status menee riveksi, niin sitten se voi suoraan katsoa, että miten tämä meni. Ja sitten sä voit sitä yksittäistä yhtä viestiä, mikä on 1 000 sinä vuonna, tai Ylen tapauksessa siinä kuukaudessa, niin sä voit niin siitä lähtien pitää ja analysoida kaiken ja luottaa niihin numeroihin. Ja sitten toinen asia analytiikassa, mikä myös on nyt mahdollista, on se, että meillä niin kun on mahdollista myös testata asioita. Että jos me katsotaan, niin jos meillä on vaikka 2 kuvaa ja mietitään, kumpikohan näistä iskisi suomalaisiin paremmin, niin me voidaan sitä vaikka 100 mediabudjetilla koittaa, että saa täällä tässä kohderyhmässä niin paremmat tai huonommat näkyvyydet. Ja tämmöinen niin AB-testauksen kautta siihen, että mihin sisältöön laitetaan isot panostukset, niin se on äärettömän tärkeä, tai siis äärettömän tehokas keino. Tarvitaan enemmän tehoja irti niin mainonnasta. Tarvitaan myös, niin kuin sanoisin, tuohon sisällön ja just niin kuin yhteisöllisen sen mittaamisesta, että minkä näköinen keskustelu saadaan aikaan. Eli ei pelkästään näissä markkinointi- tai mainontapyrkimyksissä, missä on suorat niin kuin taktiset tavoitteet, mutta myös siinä, että kuinka paljon ihmiset puhuu meistä, mitä ihmiset puhuu meistä, kaikkeen tähän se analytiikka kannattaa valjastaa. Et silloin jos tuotekehitys esimerkiksi koko ajan saa käsinsä tiedon siitä, että miten ihmiset nyt ratkaisee tätä vaikka puhtaana pysymisen ongelmaa, niin sitten se Oraksen tai muun sulkuvalmistajan tuotekehittäjä, niin hän on paljon fiksumpi siinä, että mitä ihmiset puhuu siitä. Joka asiasta puhutaan, eli verkkohan on täynnä niin kuin dataa. Sitten se vaan, että sä saat sieltä poimittua sen oikein pöydälle, niin se vaatii järjestelmiä ja tunteja.
järjestelmää ja ajattelee analytiikkaa, vaan se, että on joku ihme, joka käyttää sen lukemiseen ja miettimiseen tunteja joka viikko. Kiitos. Juhari Hakka, miten sinulla oman blogisi kohdalla? Onko niillä luvulla merkitystä? Seuraatko laadullisesti tekstejä, kuvia, kuvien määrää ja muuta vastaavaa? Seuraan toki, niin kyllä mulla AdWords on käytössä, mutta ei sitten hirveästi sen enempää, mutta semmoista niin yleisjärkevää optimointia vähän kaikilta osin niin käydään. Se on siinä, kyllä silläkin niin niin kuin jonkin verran niin ehkä 30% sanotaan sen jälkeen, kun aloin vähän niin järkevämmin, niin järkevämmin tekee sitä ja opettelin asiaa, niin ehkä 30% nousi niin kävijämäärät niin sanotaan kuukaudessa, että kyllä sekin oli niin aika tehokasta. Otetaan viimeisenä nopeat kysymykset. Mä en ole itse henkilökohtaisesti mitään vastannut, vaikka toimin ekspertillä siis sosiaalisen median miehenä. Tarvitaan tämmöinen hieno kysymys, että laitetaan valmiiksi, että mitkä koet suurimmat haasteet sosiaalisessa mediassa? Mä otan veto-oikeuden sillä vastaan ensimmäisenä. Ja mä koen ehkä sen, että me ollaan tammikuussa aloitettu ekspertillä tekemään sosiaalista mediaa. Ja kyllä täällä tuli hienosti Google Plus mainittuna, niitä kanavia on paljon. Se on mun mielestä ehkä suurin haaste. Mä oon perustanut, että meillä on ekspertillä on Pinterest, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, Suomi24, LinkedIn, Foursquare, nykyinen Swarm ja Google Plus. Näitä syntyy kokeilla sen sateella. Totta kai me halutaan tarjota asiakkaita palvelukanavia, mutta se niiden välissä keskustelu on haasteellista. Joo, kyllä. Ja itse on niin, omat kanavani valinnut silleen, että mitkä sopii itselleen. Sitten toki kun tätä pidän tällä yksin ja niin harrastan mielessä, niin siinä on niin, vähän niin aikarajoitteetkin, mutta olen niin rajannut omat niin, Tumbleriin ja niin Instagramiin ja Facebookiin ja sitten tietysti sitten täihin niin pääsivusto, mutta nytkin esimerkiksi on alkanut huomaan, että Instagrami alkaa niin ehkä syödä jopa enemmän kuin täihin niin päätuote tavallaan, että se on niin aika kovassa. Tämmöiset niin kuva-intensiiviset palvelut sopii mulle, niin mä käytän niitä. Miten vielä joku kysymys pitää? Onko tullut palautetta lukijoilta, että onko tykännyt siitä, että sanat on luova? No ei, että ehkä ne on enemmänkin semmoisia toisiaan tukevia toistaiseksi ollut. Että molemmissa on ehkä aika vaikea on ollut niin itsellään Instagramista saada kuitenkaan niin kuin sitä niin kuin sinne niin kuin nettiin siirrettyä sitä trafiikkaa. Se on ollut semmoinen haaste, mikä on ollut. Kaisa, suurimmat haasteet sosiaalisessa mediassa? No, tämä on aina tämä iänikuinen resurssi. Kysymys, että meillä kuitenkin kun tavoitteena on se, että meidän niin kuin sisältö tavoittaa ennen kaikkea orgaanisesti, ei niinkään rahalla ostettuna, niin semmoisen orgaanisesti leviävän sisällön tekeminen on loppujen lopuksi siis välillä toki helppoa ja niin kuin vaivatonta ja muuta, mutta että yleensä se vaatii kuitenkin vähän ajatustyötä ja semmoista niin kuin ideointia ja tavallaan se pitäisi sitten olla aina niin kuin kuitenkin kytkyssä siihen, että mistä puhutaan eli meidän kohdalla niistä sisällöistä. Ja tämä on niinku se toinen, että siihen pitäisi varata riittävästi sitä aikaa ja ihmisiä ja sitä, niinku, tavallaan sitä ajatustyötä. Ja sitten tavallaan se pitäisi muistaa ottaa aina tarpeeksi ajoissa mukaan. Et muuten helposti käy niin, että se on vähän semmoista päälle liimattua. Et meidän parhaat projektit on niitä, missä oikeasti tehdään tämmöistä transmediaista kokonaisuutta, missä sosiaalisen median ulottuvuudet on niinku suoraan mukana silloin niinku alusta asti suunnittelussa. Silloin ne toimii niin kuin jopa ilman rahaa. No niin, sitten Juho. Joo, paras sisältö toimii aina ilman rahaa, se on tosi, siihen kannattaa pyrkiä. Ja sen takia sanoisinkin, että tuohon kanavakysymykseen, niin mä en, niin kuin, se on toki se on iso haaste, se on tosi pirstallinen mediakenttä ja siellä on isot platformin riskit niin sanotusti. Eli jos vaikka on kerännyt Facebookiin sen 400 000 fania ja nyt sitä viestii siellä ja 1000 ihmistä näkee, niin se saattaa ärsyttää. Ja siinä tavallaan platformin riski toteutuu, eli nyt näkyy huonommin newsfeediseksi, niin, ja tämä on jo tapahtunut. Mutta kanaviin mä en niin kuin hirveästi käyttäisi energiaa, kun meillä on hyvä sisältö ja meillä on hyvä, niin me tiedetään itse ne kohderyhmät, niin sitten kanavavalinta on vaan niin kuin matematiikkaa. Tämä sisältö tälle kohderyhmälle, no niin se on sitten, että laita sitä videokampanjaa sinne Facebookin välilehdelle, vaan se on niin YouTube on luonnollinen paikka ehkä siinä. Mutta siis suuri haaste mä sanoisin, että on organisaatio se avoimuus. Me tarvitaan niin kuin todella iso kulttuurin muutos, joka on todella hidas, koska ihmiset muuttuu hitaasti. Me ollaan suurin este
tämän uuden mediakentän hyödyntämiselle organisaatioissa ja ihmiset itse. Siihen, että ihmiset pystyvät tavallaan avaamaan niin kuin avokeittiökulttuurin sen, että näitä asioita me teemme, näitä me kehitämme, nämä tulee silloin ja tällöin ulos. Ja sitten kun ajatellaan niin kuin organisaation kannalta, niin just tämä, että miten se nyt jalkapallovalmentaja tai kapteeni, niin miten hän sitten pysyy kärryillä siinä kaikesta, mitä se organisaatio viestii ulos, ja miten hän ohjaa sitä, että saadaan niin kuin isoimmat tehot, niin se on niin tavallaan rooli, just tämä yhteisömanagerin tai viestintäjohtajan rooli, niin se on, tai markkinointijohtajankin, niin se on ehkä semmoinen niin kuin iso osaamishaaste tällä hetkellä, että meillä on hyvin vähän ihmisiä, joilla olisi yli vuoden kokemus tällaisesta roolista. Että puhutaan niin kuin Fordin Scott Montista ja näin edespäin, jotka on saaneet tehdä toimia tällä tavalla niin kuin pidemmän aikaa. Ja se on globaalisten niin kuin kymmenisten ihmistä, joilla on kokemusta tällaisesta roolista. Niin tämä on se suurin haaste meille ja varsinkin markkinoiden viestintäammattilaisille, että miten me saadaan meidän yritys avoimeksi ja miten me saadaan sitten valmennettua siitä niin kuin kaikki tehot irti niistä pelaajista, jotka se puhuu. Mahtavaa. Kiitetään panelisteja. Mahtavaa.